Löysinpäs täältä Suomen suvesta tämmösen paikan. Kahtokkaahan mitenkä hieno ilma, aurinko paistaa ja maisemat on kohillaan. Siinä on järvi tuossa tavallaan niinku tuossa keskellä. Siellä on joku järvi. Täällä on tosissaan tämmönen muistomerkki. Mikähän tämä on? Polku päättyi. Laukkanen Matti Sulevi. Syntynyt 24.2.42 ja kuollut 22.1.1999. Tielästä taas Masa on 2018 vuonna saapunut tänne roskalavalle ja täällä on tämmösiä hyviä eristimiä ja voimavirta kautta valovirta kautta työmaakeskuksia, eli siellä on tollanen pääsulakkeet ja ryhmäsulakkeet ja sitten on mittarit ja vikavirat ja sun muut, ja me on niitä nyt jotain tässä jo kuskaillut, ja ne on yllättävän painavia tommosia valokoppasia koppia, siis saa hyviä tollasia koteloliittimiä ja muita tällaisia osia, jos haluaa purkaa, niin mutta tässä niin kuin nähdään taas, niin tässä on näitä nippusiteitä, ja tälleen kun näitä keräilee, nää on ihan taitaa olla panduitin laatua, että noi pienemmät, niitä voi ostaa, mutta että näitä isompia, niin tää on aina hyvää tämmöstä hyvää herkkua, kun näitä nyt sitten taas löytää. Ja itse asiassa huomaatteko te kuvassa jotain tuttua? Todennäköisesti ette. Minäpä näytän teille. Kahtokkeepa mikä vielä on. Siellä on meikäläisen pihiton vielä. Ne jäi eilen tänne, kun me olin purkamassa noita kaapeleita katkeen. Tollasia hyviä kumiroikkia, niin. Mutta oli niin raskas kyyti, siis oli oikeasti niin raskas kyyti, oli varmaan ihan liikaa painoa, ei missään nimessä tervejärkisen hommaa ja vähän ehkä vaarallistakin semmosia kuljetella, niin kuin suoraan sanottuna, niin en voinut ottaa mukaan, kun meinaan keskuksia oli pari kappaletta johtoineen päivineen ja sitten oli laatikoita sun muita, niin aivan hirveeltä, että semmoista se välillä on. No, tämmösiin tunnelmiin tällä kertaa jatketaan näitten aarteitten hyödyntämistä ja ennen kaikkea paikantamista. No niin, arvoisa katselijakunta, tässä nyt on sitten tämänkertainen ensimmäinen soittaja. Kuka siellä oikein soittelee? No hyvää päivää, täällä soittaa Jore Setä Kuopiosta. Kyllä, mikä on Kuopion meininki? Ahaa. Mitäs löysit? No löysin pari leikkialueita ja popnikkipihit ja niittejä ja sitten lukkopihit ja toimiva iskupara konnaen ja kulmanjoma konnaen, mihin musta asentelin teräsuunnitelmaa. Mistä se, saanko kysyä, että oliko joku roskalava vai tämmönen joku yksityinen paikka vai? Semmonen taloyhtiö jätelava. Ahaa. No siellä on hyviä löytöjä. Hyviä löytä. Mie löysin eilen Pahkon rautasahan ja katsoin Motonetistä, niin se hinta on 50 €. Ja siinä ei ole mitään vikkaa, mie laitoin siihen terään. Mutta onhan se jo yleensä noissa, moni luuluu, että dyykkauksista kun niistä, että aina on löytyjä, mutta eihän niitä aina oo, että se on niin pitkävetteistä hommaa ja se on likasta työtä, että. Kyllä, sitten Singeri Houtelukoneen löytynä laittoi kuvaakin sinulle siitä. Ahaa, okei. Okay. Viikonloppuiltaa täältä Masalan varastosta ja nyt on sitten semmonen tilanne, että tulin tänne varastolle näitä kaikenlaisia tavaroita järjestämään. Tai itse asiassa en tullut
oikeastaan tekemään yhtään mitään, vaan tuomaan tänne vähän lisää hyviä varaosia. Joo, tosissaan tässä nyt on pari päivää ollut vähän semmoista hektistä meininkiä, että on lähinnä ollut liikenteessä yötä päivää. Ajanut satoja kilometriä ja Retron kanssa puljaillut tuolla. Aika mielenkiintoinen Telefunkenin batteriradio olisi muuten siinä. Pitäisköhän tätäkin joskus koittaa kuunnella tuolla. Tollanen hienous. Joo, ja tosiaan dyykkaushommia nyt on harrastettu aktiivisesti. Nyt on ollut, voi sanoa, että mennyt viikko oli erittäin hyvä. Varmaan kevään parhain dyykkausviikko tähän mennessä. Eli tavaraa tuli runsaasti ja semmoista hyvää käyttökelpoista suoraan tuolta roskalavalta. Ja tosiaan tässä on yksi esimerkki, minkä löysin. Näitä on pari kappaletta. Tämä on niin kuin Huhtavorssin valmistama tämmöinen niin kuin kuorimistyökalu. Eli se on melkein kuin puukko, mutta sitten se on niin kuin katkaistu tuosta jo tehtaalla. Ja täällä pystyy kuorimaan kautta niin kuin tekemään kaikkia pieniä töitä. Tällaisia. Sitten näitä ottolaatikoita, näitä nyt on ihan niin kuin mukavasti, mutta vielä ehkä saisi löytyä joku 50 kappalettakin. Olisi niin kuin kiva, koska jos joskus olisi tilaa ja näin niin kuin varasto olisi niin hyvässä kondiksessa, niin ideana olisi tehdä niin, että saisi noita laatikoita yhdelle seinälle niin kuin lattiasta kattoon tuettua päällekkäin. Ja sitten niihin saisi kaikkia pientä tavaraa, sitten liittimiä ja kaikenlaista pulttia, mutteria sun muuta. No näitähän löytyy nyt sitten. Tässä on vähän isompaa Trestonin laatikostoa. Tässä on 1, 2, 3, 4, 5, 6 kappaletta. Sitten on Persturpin systeemi. Näitä meikällä on 3 kappaletta. Nämä on aika hyviä tällaisia niin kuin kierrätyslaatikoita, mitä on tutkinut, kauttakin semmoisia keräyslaatikoita niin kuin johonkin tällaiseen niin kuin liikkuvaan hommaan. Kestävää materiaalia, todella hyviä. Ja sitten ne käy näköjään näiden Trestoneiden kanssa päällekkäin. Tuossa on sitten, minä voin näyttää, niin tuossa on alempana sitten tuollaisia, menee vaan niin kuin parempaan suuntaan tämä homma. Niin tässä on kannellisia, missä on saranat. Tällaiset, oho, nyt muuten lähtee tavaraa. Niin muovilaatikoita, missä on kunnon saranat täällä. Toki muovia, mutta kuitenkin. Ja sitten siellä on tämmöiset kannet päällä. Niitä on 3 kappaletta. Ja sitten kaiken kukkuraksi, ei tämä vielä tähän pääty. Täällä on nimittäin lisää. Täällä on lisää laatikkoa. Et onhan niissä nyt vähän tällaista pientä, mutta minä olen jotenkin käsittänyt tämän homman sillä tavalla, että kun oikeastaan kaikki tässä kuvassa, mitä te näette, on kierrätystavaraa. Eli mitään näistä niin kuin ei ole ostettu. Lähestulkoon. Siis on toki jotain sirkkeleitä ja tällaisia työkaluja, mitä täällä näkyy, mutta aika paljon on tullut lahjoituksia. Tuossahan näkyykin toi neuvostogeneraattori, mikä odottaa niitä kriisipäiviä. Sitten kun Masalaan syttyy sota, niin sitten meikä laittaa laadukkaan neuvostogeneraattorin käyntiin ja alkaa sitten. Tosiaan mulla se aggregaattikin tuolla, mutta kuitenkin. Tässä syön tämmöstä, tääkin oikeastaan dyykat tuota AP-jugurttia. Tämmöistä rukkiista meininkiä ja tosiaan niin tässä löytyi todella hyviä sinkittyjä täkkipultteja tänään. Ne oli jo eilenkin siellä, mutta minä kävin vasta nyt hakemassa, kun ajattelin, että niille voi joskus olla käyttöä. Joo, tässä pitää melkein nyt niinku tämmösiä litkuja vähän syödä, kun se on se hampaanhoito nyt ollut tässä käynnissä ja meininki. Elikkä kyllä se nyt on paranemaan päin, mutta siellä voi vielä tulla jotain äkkinäisiä hommia, niin en uskalla oikein riskeerata. En käydä saunassa, en missään, että tää on kriittistä aikaa nyt tässä pari-kolme päivää. Nyt ei oikeastaan, niin voi sanoa näin, että sen jälkeen kun hammaslääkäristä pääsin ja puudutusaine niin kuin loppui, se loppui aika nopeasti, sinne meni pari-kolme tuntia vaan ainoastaan, niin sen jälkeen alkoi juilimaan sitten, no yllätys, se nyt ei ollut mikään yllätys kellekään. Ja
se ei ollut niin paha meikän mielestä se juiliminen, että minä niinku sitä niinku tavallaan niinku olisin särkylääkettä siihen juilimiseen ottanut. Ja tota noin, niin sitten oottelin siinä illan ja ihmettelin ja tota noin, niin sitten tuli vähän kuumetta tuli siinä illalla ja sekin on varmaan ihan normaali, mutta toki jos tulee kova kuume, niin se ei ole mikään hyvä homma. Sitten se on aika vaarallista ja näistä hampaan poistoista aika paljon kaikkia kauhutarinoitakin tuolla netissä. Niin no eipä siinä mitään sitten, niin nyt on 2 päivää mennyt ilman, ettei ole mitään oireita ollut ja sen ensimmäisen yön jälkeen niin kaikki tämä niin kuin juiliminen sun muu on loppunut, että homma on niin kuin ihan bueno ja tota noin, niin näin ollen paranemaan päin. Mutta ei uskalla vieläkään, en uskalla syödä tuolla puolella kyllä ollenkaan, se on aivan pois käytöstä. Katsotaanhan nyt sitten, miten tämä oikein tämä uusi, meikäläisen uusi systeemi toimii. Eli tässä on kamerakin latauksessa, mulla on poweri tässä kädessä ja laitan sen taskuun. Joo, on kyllä kaikenlaista. Voi hyvä tavaton sentään. Siellä on Teleste ja siellä on Markonin vastaanotinta. Siellä on Veeran laatikko tuolla alimmaisena. Ja siinä on se neuvostoaikainen generaattori. Marko Reparsin pesukone ja Ulmasen putkiradio. Ja sitten on tota ammattikoulusta lahjoituksena tulleita soittimia Panasonicin laatua. Ja tuolla on sitten auton sytkätesteri. Ja sielläkin on toi Markoni tuolla näkyy. Pitäisiköhän toi ottaa tuolta noin semmonen putkivastaanotin ja ne on sykseli ihan uusia. Ostin halvalla halvalla tuolta romuliikkeestä. Täällä on lisää tavaraa, LED-loisteputkia löytyy ja täällä on niin mielettömästi tätä roinaa, että ei itsekään muista. Ja sit noin mustat laatikot on kaikki vähän semmosia niinku mysteerejä, kun niissä ei oikein paljon lue, että mitä on missä. Jossain piti olla liittimiä, iso kasa, teollisuuden käyttämiä liittimiä. Räkkitavaraa on sitten tuolla. Ja semmoista meininkiä. Noi pitäisi varmaan viedä. No en tiedä, kyllähän tämä voi käyttää, mutta viedä varmaan tuonne romikselle. Mutta laatikoita nyt alkaa tosiaan olla ihan silleen niin kuin kivasti, että mikseripöytää, on kenttä sirkkeliä ja kompressoria ja tossa on sitten tää tämän päivän löyty ja tossa on sitten kaukokaapeliakin saa noita XLR:iä, siinä on varmaan parinkymmentä XLR:ää saa tommosen viuhkan perään, se on ihan hyvä. Joo, niin katsotaanhan nyt sitten ihan oikeasti, että mitä tässä oikein tapahtuu, eli kuvataan tämmönen. Täällä on ihan kiva kuvailla ja täällä on oikeastaan ihan kiva olla täällä varastolla, kun tilanne on siis semmonen, että niinku on kesä ja on niinku on lämmintä ja no itikoitakin on, mutta se kuuluu tähän hommaan. Saakohan tätä yhtään tehokkaammin, että täällä on, no saahan sitä vähän. Tosi tonne kattoon noin. Ei oo onneksi tota ampiaisen pesii täällä vielä, että mihinköhän mie sen puukon nyt? Se on taskussa, joo. Tuossa on sitten tussi, että voidaan merkata, että täällähän kulkee hiiriä täällä varastolla. Että ei tää nyt ole sanottu, että tää on jotain hiiretöntä aluetta. Täällä olisi niinku kissa oikeastaan, voisi olla onnessaan, kun se on muutaman kerran tässä käynyt aina silloin täällä pyörähtää. Mutta se on vähän, katsotaan miten tää uusi kuoriman puukko kautta tämmönen työskentelyveitsi nyt oikein sitten pelaa. Siinähän sitä on aitoa tavaraa, eli tällaisia hyviä sinkittyjä täkkipuutteja. Nää oli täysin roskiin menossa ja no eihän noin nyt paljon maksa millekään firmalle, mutta meikäläiselle maksaa ja meikäläinen hyödyntää niitä ja valitaan vaan sopiva laatikko ja otetaan ne uusio käyttöön. Onhan siinä kuitenkin ihan kivasti noita. Ja joo, itse kun täällä on kamerapaikkoja vähän enemmän, niin voisi kuvailla vähän niin kuin jotenkin silleen niin kuin mukavemmin, mutta kun tää on vähän tämmöstä, että pahoittelen tätä kauheata sekamelskaa,
eikä tässä nyt oikeastaan mitään esittelemistä näissä hommissa ole, mutta ajattelin kuvata nyt tämmösen videon poikasen. Se varmaan pitäisi tommosen pienen laatikoston laittaa noita. Täällä kasvaa sisällä kukkia, niin kuin huomaa, että siinä joku mikähän kasvi siinä on. En tiedä. Joo. Otetaan pultit uusiokäyttöön. Kyllähän tuonne mitä mahtuu. Niin hyvät. Säilytysratkaisut meillä, että jaha. Kohta loppuu sähköt. Joo. No. Jatketaan tota noin niin näitä touhuja täällä. Tän voit melkein jättää tän puukon tänne. Niin ja sitten tässä löytyy tänään jännitettyä kirja 1, kytkentätyöt. 20 kilovoltin avojohtojen kytkennät jännitettyön, että täällä on hyviä juttuja. Nämä on ihan ajantasoisia. Minkähän vuoden juttuja nämä on? 2008. No en tiedä, on vähän saattanut kyllä muuttua, mutta sitten on tämmönen paalumerkinnät lista, eli tässä näkyy, tää on tehty, niin täällä on kaikki nämä nimet kannatusrakenteelle ja pylväsmuuntamoille ja ulkokulma, siis täällä on ihan kaikki. Voi itse opetella, että mitä tuolla sitten on, niin osaa vaan puhua ammattitermeillä. Ja sitten on tätä jännitetyön koulutus, mikähän tää antaa, koulutus, kehitys, konsultointi. Täällä nyt on jotakin sitten tota. Ja kyllähän näistä aina niin kuin oppia saapii, että mä pitää vaan viedä sisään nämä nööt vielä muuten hommeeseen. Joo. No, ei kun hei kun keija. Ensi video, minä jatkan tota antoisen jogurtin syömistä ja tota katsellaan taas tota noin ensi pätkässä lisää.